Terve, mä olen Ville. Venäjällä 90-luvulla tämä maa oli kummallinen paikka, jos sulla oli rahaa tai vaikutusvaltaa, niin pystyi tekemään melkein mitä tahansa joutumatta sitä vastuuseen. Eräänä yönä mun yksi hyvä liikemies tuttavani päätti kokeilla kännipäissään, että mihin hänen vaikutusvaltansa riittää, ja hän ajoi noita ovia päin. Ei enää riittänyt vaikutusvalta. Et kuitenkaan usko kirjakaupoissa syksyllä.